viikon viimeistä työpäivää viedään. Sitten on tullut nukuttua tai koko viikko vähän huonossa, sitä 5-6 tuntia, kun aina mennyt ton viime viikon videon tai edellisen videon editointiin. Vähän liikaa aikaa ja mä aloitan aina sen niin myöhään, että venähtänyt illat aika pitkiksi. Ai. Tää viikonloppu meneekin sitten YO-juhlien merkeissä, että ei varmaan mitään. Ajohommia ainakaan kerkeä tai mitään tallisiivosta. Ei niinku ihan heti uskois, että ollaan jo kesäkuussa, että autoakin kun mä pesen, niin mulla on talvitakki päällä. Ei. Tänne asti, niin kerro mitä mieltä oot ollut näistä videoista. Mikä näissä on ollut hyvää, mikä huonoa, missä mä voisin parantaa. Ja mitä haluaisitte nähdä enemmän. Mutta laittakaa tuonne kommentteihin ja palataan ensi viikolla.